Fotoniikka on valoon liittyvä tiede ja teknologia. Se on läsnä meidän jokapäiväisessä elämässä ja sen merkitys vaan kasvaa globaalisti, koska suurin osa meidän tulevaisuuden ratkaisusta perustuu fotoniikkaan. Suomen suurin tutkimuksen ja koulutuksen keskittymä fotoniikassa on Joensuussa. Photonics Center on osa Photonics Joensuuta ja siihen kuuluu myös yliopiston lisäksi Karelia ammattikorkeakoulu ja Riveria oppilaitos. Eli kaikilla 3 koulutusasteella viedään fotoniikkaa eteenpäin. Meillä on kaupunki, meillä on Business Joensuu. Sen lisäksi on yritystoimintaa, meillä on vakiintuneita yrityksiä täällä, meillä on startuppeja ja meillä on myös yrityksiä, jotka ovat sijoittuneet tänne muualta. Pykonkoreen optinen laajakaista yhdistää datakeskuksen tekoälyklusterit toisiinsa, mahdollistaen näin entistä tehokkaamman tekoälylaskennan. Nanocom on saanut alkunsa yli 20 vuotta sitten Itä-Suomen yliopistolta. Meidän yritys suunnittelee ja valmistaa komponentteja näyttöjen valaisuun. Erityissovellusalueena sähköiset kirjat. Nanocom kehittää teknologiaa ja on vahvasti sitoutunut investoimaan fotoniikan tulevaisuuteen. Entangle on optiikan konsulttitoimisto. Me autetaan muita yrityksiä heidän optiikan tuotekehittelyssä. Me suunnitellaan, me mitataan ja me tehdään prototyyppejä. Joensuu on tällä hetkellä todella jännittävä alue fotoniikan näkökulmasta. Täällä tapahtuu paljon ja tämä kasvaa koko ajan. Me halusimme olla osana tätä kasvua. 1800-luku muuttui mekaniikan höyrykoneiden kautta. Se oli mekaniikan vuosisata. Viime vuosisata oli elektroniikan vuosisata, tietokoneet, mikropiirit. Tämä vuosisata tulee olemaan fotoniikan vuosisata.